Mä en nyt lähde, niin tää sotku ei... Sä et pääse tästä sotkusta koskaan eroon ja... Miksi sun pitää lähteä Berliiniin asti? Mutta eihän ne osakkeet nyt ole meidän eronarvoiset. Voisit antaa mulle anteeksi? Tänään taistellaan loppuun asti. Sun kannattaa varmaan mennä ennen kuin tää käy oikeesti rumaksi. Mirja! Nyt Karri! Mitä sä tonne hyppäsit, hullu? En mitään hypännyt, kun vähän lipäsin vaan. Ei sun olisi ittees tarvinnut kastella, herra Jumala. Olisin mä tuolta itekin. Joo, siltä näytti tosiaan. Hei, noniin. Nyt mennään äkkiä lämpimään. Tuu. Mitä, tuuks sä? Auta vähän. Sakelin idiootti. Mitä teillä on tapahtunut? Herra Palomäki päätti käydä uimassa. Häh? Sä oot tietysti kunnossa. Joo, totta kai. Tommonen pellehyppy vaan. Mikä hyppy? No, en mä oikein tiedä. Se tilanne oli silleen vähän sekava, että yhtäkkiä toi ei vaan enää ollut siinä kaiteella. Kaiteella. Niin kaiteella toi käveli sitä pitkin edes takaisin ja sitten ei yhtäkkiä enää kävelykään. Eihän nyt kukaan vahingossa mene sillan kaiteelle kävelee. Niin. Mieti vaan, että mitä jos tekisin tahallaan. No mietin nyt. Mitä siinä tapahtui? En mä oikein siis... No Karri huusi Mirjaa ja sitten se tippui. Hei. Mirja on särkenyt Karrin sydämen sen takia, kun se alkoi seurustella sun isän kanssa. Saakeli, se nainen on kyllä kaiken paha alku ja juuri. Ei hitto. Mitä mä oon näin sokea, kun mä näin sen? No sen takia se oli niin outo. Ja se oli myös taistelemaan Mirjasta. Niin. Ja epäonnistui ja päätti hypätä. Joo. Moi Karri raukka. Tää on nyt paha. Tosi paha. Mä menen suihkuun. Joo, mutta en mä oo tottunut, että tommoset kostohimoiset teinit vaan niin mua puskassa. Pitäisikohan mä ottaa joku keihäs matkaa varoilta? No ei, kyllä sä saat kävellä ihan rauhassa. Mä puhuin Karrin kanssa. Mutta kyllä mä toisaalta ymmärränkin sitä poikaressua. Oothan se aika vetävä pakkaus. Menee pää sekaisin tämmöiseltä aikuiseltakin mieheltä. No, poikaressu. Meis nyt nähdään illalla. Onks Rambo näkynyt? Lopeta. Tää on vakava juttu nyt, Tomi. No joo. Kuhan yritin pikkasen keventää. Kato. Mites menee? On tääkin elämät. Parempi olisi varmaan siellä joen pohjassa niiden kalojen kaverina. Ei sillä. Ootte nyt vähän kivempiä kuin kalat. No mikäs sulla on toi vointi? Kauheen uhaja sattuu joka paikkaan. Hei, me ottaa särkylääke ja mene takas nukkuu, jos sä oot kipeä. No, ei tähän kyllä nyt särkylääkkeen auta. Miten me muka voidaan toi jättää itsekseen tänne? No ei mitenkään. Ei. Jos mä soitan töihin ja sanon, että kyllä mä tuskaan, että Ei sun tarvi, kyllä mä voin jäädä.
Mä oon nyt sitä mieltä, että toi hyppyhomma, niin se oli ihan selkeä avun huuto. Neuvoa! Niin oli vissiin toikin. Ei anna kuitenkaan se passuuttaa sua tolleen. Joo. Vaikka toisaalta nythän meidän pitää uskotella silleen, että me oikeasti luullaan, että sillä on vaan flunssa. Jep. No mut mä menen nyt töihin, niin kuullaan. Kuullaan. Sä oot tosi kultainen. Eikö kukaan tule laaduttamaan tätä sairasta Veikkoa? Nopeasti! Minä tulen. Taisit nukkua sunarilla. Missäs muuallakaan? Miksi sä asuis muualla, kunnes sä löydät kämpän? No, kun kerran ollaan erottunut, mun mielestä on parempi, että asutaankin erillään. Se on joko tai. Kai sä kuitenkin tuut meidän erobileisiin. No pakkohan muu. Harvoin kukaan oikein juhlia järjestää, kun pääsee musta eroon. Elina, hei. Haittaisiko sua, jos mäkin tulisin sinne Petran juhliin? No sen kun meet, ei sun tarvi multa siihen lupaa kysyä. Niin, ei varmaan. Mä vaan siis, että olisi tosi kiva, jos säkin tulisit. No saattaa olla, että mä tuunkin. Se olisi kiva. Nähdään illalla. Se kiertuehan oli kyllä mun elämän kauhein kokemus. Ihan järkyttävää tuuvaa. Eipä käy kateeksi. Niin, no, mutta nyt se on sentään ohi. Ei oikeastaan jaksa edes jauhaa siitä enää. Mitä Berliinissä? No mitä Berliinissä? Se on ihan perussettiä. No siis, kerro nyt jotain. Millainen se koulu on tai tyypit? Mitä te reenaatte? Vilma, oota! Sä et ikinä arvaa, mitä tapahtuu. No en, mutta sä varmaan haluat kertoa. Kai Väinö nukkuu. No nukkuu. Vaikka ei se nyt salaisuuksista hirveästi vielä ymmärrä. Mutta ei todellakaan nyt vauvojen korville. No, mitä on tapahtunut? Karri hyppäsi koskeen Mirjan takia. Mitä? Onko se kunnossa? No fyysisesti kai, mutta henkisesti taitaa olla aika rikki. No Berliinissä on parasta se, että joka paikassa tapahtuu ihan koko ajan jotain. Kerrankin mä menin yhteen hissiin ja siellä oli oikeasti käynnissä joku pieni teatteriesitys. Hah? Kuin siistiä. Ja jos oikeasti haluaa luoda jotain uutta ja merkittävää, niin Berliini is the place to be. Oli sitten kyse leffoista tai muodista tai musiikista. Mehän voitais tulla sinne vaikka sun luokse kuhertelulomalle. Te. Niin siis me. Niin, siis me. Siis. Okei, koska tällaista on tapahtunut. No silloin, kun Aapo kirjaimellisesti nosti mut ojasta. No, onneksi olkoon. Kiitti. Mut niin, siis lisää Berliinistä. Kauas koulu kestää tai? No se vähän riippuu, sille se on aika monimutkainen systeemi selitettäväksi. Okei. Miksi sä kuinka housuja? Pitäisikö sillä olla? Sillä on paita ja hattu, ei oo housuja. Mikki Hiirellä on housut. Outoa. Pitäisikö meidän mitata sulta kuume? Sitten kuitenkin, kun tää ottaa paidan pois, niin se nolostuu. Niin. Elämä on täynnä kaikkea selittämätöntä. Sitä kaikesta ajattelusta tulikin nälkä. Ei, sinä pysyt siinä, mä teen. Sun pitää levätä. Käykös leipä? No, mahtavaa. Ei, pitäis varmaan olla useamminkin kipeänä. Onko sä muuten nähnyt sitä mun uutta vyötä? Oisitko hourupäissäs heittänyt sen jonnekin? Ei. Varmaan joku tarve samaistua tohon Akuankkaan. Jep. En tiedä. Sä ehkä ilahdut kuullessasi, että mä oon vähän yrittänyt lähestyä Elinaa. Niin kuin silloin viimeksi puhuttiin. Miten Elina suhtautui sinuun? No voisikin sanoa, että on kevättä ilmassa, mutta en mä tiedä. Seuraavassa hetkessä tulee taas lunta tupaan. Mutta älä ymmärrä väärin, mä siis Elinaa syytän.
vähän on tässä se, joka mukas. Jälkiviisaus, se on helppo laji. No joo, tässä on vähän enemmänkin. Olen mulla aikamoinen vauhtisokeus päällä. Mä jotenkin aina aikaisemmin ajatellut, että se on jotenkin rohkeeta laittaa kaikki likoon. Nyt se tuntuu lähinnä tyhmyydeltä. Mä ymmärrän. Se on niin koukuttavaa, kun on isot riskit ja korkea panos. Pistät vaan all in ja voit saada kaiken. Tai menettää. Niin. Se riski on aina otettava, jos haluaa voittaa. No enpä tullut ajatelleeksi, että sussa on toikin puoli. Enpä minäkään ennen kuin oli liian myöhäistä. Vihreiden valojen imagoa pitäisi muuttaa jotenkin radikaalimpaan suuntaan. Te olette vähän liian söpöjä. No hyvä sun on sanoa, kun sus on tolleen luonnostaan särmää. Pitäisikö meidän alkaa itse rakentaa soittimia? Niin kuin, mikä se on se bändi, joka soittaa niillä pyykkilaudoilla sun muuta? Siis Cleaning Woman. Niin. Ei, te tarvitte jonkun ihan oma juttu. Jotain rouheeta tai... Tietty, tässä olisi vähän niin kuin comebackin mentävä vaihtoehto. Mä tekisin sen tietysti ihan vaan teidän takia. Mä vaan mietin, että toi on tosi hieno tarjous. Mutta me ei ehkä oikein voida jäädä oottaa sitä sun kouluun. Ja... Niin. Pitää varmaan mennä tällä jengillä. Mut kiitti paljon. Toi arvostetaan kyllä. No mitäs Aleksi? Vieläkö se on mukana? No joo, mutta mä en oo kyllä sen suosiossa. Tai sillä meni ihan käpyjumiin sen kohulehden takia sitten. Mitä jos mä puhuisin sille? Sun puolesta. Voisitko sä? No, ei kai siitä haittaa. Mulla velkaa melkein 50 000. Mä en ole voinut kertoa tästä en kenellekään, yhdellekään elävälle sielulle. Älä huoli, mä tästä kenellekään kerron. Ja nyt pelkäänkin, että perunkirjoituksessa tämä kaikki totuus paljastuu koko perheelle. No, oletko sä hakenut mitään apua? Joo, mä liityin semmoiseen terapiaryhmään, enkä ole pelannutkaan sen jälkeen. No, mutta päivä kerrallaan, eikö niin sano? Joskus vaan tunti kerrallaan. Ja hävettää, kun kuitenkin koko ajan tekee mieli pelata. No, mutta hei, sä oot tehnyt jo rohkean ratkaisun, sä oot hakenut apua. Hei, jos sä tarvit tukea, niin muista, että sä voit aina soittaa mulle. Kiitos. Oho, menit kerrankin sanattomaksi. Terve! Moi. No miten olisi fetapiirakka? Se on ollut kovin suosittu tänään. Söikö Niklaskin sitä? Ei, kun otti croissantin. Aha, no mitäs sillä oli asiaa? Ei sillä mitään erikoista. Siinä mua ikävöi. Joo. No, mitä te puhuitte? Ihan kaikenlaista elämästä. No, voisitko sä nyt olla yhtään epämääräisempi? No enhän minä nyt muista. Nyt muistat kuitenkin, mitä se söi. Se nyt on ammattitauti. Se on ede. Hei, haikaileeko se edelleenkin niiden osakkeiden perään? En minä nyt tiedä. Ei voi olla todellista. Mun olisi pitänyt tajuta. Äläs nyt, sinua se ikävöi. Nyt mä en ehdi. Jaha. Semmonen sieltä, kiitos. Etkö sä nyt jo vois armahtaa sen? Se Oja on tosi taitava manipuloimaan. Joo. Mut se oli tosi törkeetä se, mitä Kikka teki mulle. No arvaa, katuuko se?
Oikeesti. Sitä paitsi mä tunnen Kikan ja se ei ikinä keksisi tollaisia juttuja itse. Okei. Mä lupaan miettiä tätä asiaa. No hyvä. Voidaankin puhua sitten ihan muista jutuista. Ai mistä? Hei, tiiätsä, mun on ihan pakko kertoa. Mä olin itse asiassa tulossa sun perään Berliiniin. Oho. Aika romanttista. Joo. Sitten mä sain tietää, että mä saan mun työt takaisin, että meni pikkasen suunnitelmat uusiksi. No niin, siinä joskus käy. Mut tässä mä nyt oon. Niin. Mutta miten kauan? No hei, jos pistää vaakakuppiin Virtaus ja Berliini, niin... Älä aliarvioi tuota sun viehätysvoimaa. Hei, mä en ihan oikeasti halua mitään etäsuhdetta. Murehditaan sitä sitten syksyllä. Kohta on kuitenkin kesä ja... Ja mitä? No, mä vähän ajattelin, että oisit mun kesäkissä. Ja mä sun. Vilma kulta. Onko Väinö nukkunut? Me ollaan kävelty tänään ainakin 100 kilometriä. Oho. Mä oon ihan poikki. Voi. No näytätkin väsyneet. Toisiks mä sulle jotain syötävää? Ei mulla. Mitä? Niin? Onks jotain sattunut? Mä kuulin tänään aika järkyttävän uutisen. Ai. Mitä on sattunut? Karri hyppäsi epätoivossaan koskeen. Väinön kummisetä Karri. Oi herregud. Siis ei sille onneksi mitään tapahtunut. No tiedätkö sä yhtään, että minkä takia se hyppäsi? No naisen takia. Eikä se ole yhtään sen tällaista. Nuoret on niin ehdottomia. No ei ne vanhemmatkaan se fiksumpia ole. Se Karrin rakastettu on yli 30. Ei kai. Mirja on vaan leikkinyt Karrin tunteella ja viskannut menemään. Mirja? No se lääkäri. Jotain moraalia ne luulisi silläkin olevan. Anna, tarkoitatko sä tuota meidän terveyskeskuslääkäri Mirja, äitistyökaveria? No et sit kerro kellekään. No en tiedä. Karilla on tarpeeksi ongelmia ja muutenkin. Tervetuloa. Kiitos, olkaa hyvä. Kiitos. Moi. Moi. Päivää Erotaloon. Päivää. Hei, säkin oot täällä. Eikä haittaa. Ei. Mä en vaan tiennyt, että sutkin on kutsuttu. Moi. Moi. Ihana, kun tulit. Kiitos kutsusta. Tervetuloa. Kiitos. Pour vous. Kiitos. Okei, mä haluaisin aloittaa nämä juhlat pitämällä puheen Lauri Kalliolle. Eikä. Joo. Kun mä tapasin Laurin ekan kerran, niin mä luulin, että se on... No, Vähän lahjainen. joo, kauniisti sanottuna. Joo, mutta mä olin väärässä. Sä oot ehkä lämpimin ja vilpittömin ihminen, jonka mä tiedän. Ja mä oon kiitollinen, että mä oon saanut elää hetken Virtauksen Karppaasin rinnalla. Karppaasen. Alussa mä otin kuin kissa ja koira, me tapeltiin kaikesta. Vaan siksi, että sä oot niin mahdoton. Meidän suhde oli ihanan räiskyvä ja just sellaisena mä haluan muistaa sen. Sä oot harvinaislaatuisen vilpitön ja herkkä mies. Semmosta sitten. Ja mä toivon sulle ja sun elämääsi pelkästään parasta. Laurille. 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 Teillä on varmaan nyt siellä työpaikalla kyllä aikamoista kuohuntaa. Miten niin? Sitten kai sä oot kuullut siitä onnettomuudesta. En. No kun se yksi teidän työntekijä, se Karri, hyppäs koskea. No miten mä en tästä tiedä mitään?
No, kun se oli rakastunut siihen teidän yhteen lääkäriin ja meni tekemään tämmöisen epätoivoisen teon. Kehen lääkäri? Mirjaan? Niin. Pojan sydän särkyi ja eikä sitten halunnut jatkaa elämäänsä. En olisi ikinä uskonut. Moi. Hei. Moi. Noi, ole hyvä. Kiitos. Joo. Voisit tällaisia fiiniä. Puna vai valko? Punaista. Yes. Mitkä fiilikset sulla? No, ja. Oot sä surullinen teidän erosta? No en kai, onhan tässä nämä juhlat ja kaikki. Säkin oot ilmeisesti yksin liikenteessä. No joo. Tai no toistaiseksi. Oi! Onpas tää vahvaa. Joo. Miten niin toistaiseksi? Elina lupas tulla piipahtaa, mutta eipä paljon näkynyt. Kiva, että tulee. Mites, mä kuulin, että toisitte Askon kanssa eronneet. Oo, sillä niin kamala heilutaan. Mä oon pahoillani. Eka kertaa kun siellä pitää opetella olemaan sinkku. Niin, no, ei se välttämättä ole ihan niin paha, mitä sä luulet. Moi. Missä sä oot? Onko sulla tullut joku este vai? Joo, sinä. Mitä? Eikö me just sovittu, että sua ei haittaa? Sä vaan jatkat noita sun pelejäs lupauksista huolimatta. Mä en ymmärrä, mihin tää väite perustuu, mutta voin vakuuttaa sulle, että... No kuule, sun vakuuttelut ei ole mulle enää yhtään minkään arvoisia. Mun ja Elinan jääkausi näyttää jatkuvan. Tuikku murheeseen. Kiitti. Music stop. Kaiken kohtuuden nimissä niin mä voisin nyt pitää semmoisen vastapuheen Petralle. Kaikki voitte todistaa, että Petra on hieno ja kaunis ja fiksu ihminen. Jee, paras puhe aikoihin. Aplodeja. Toki mä en ole aina ollut ihan selvillä, että missä kohtaa sitä janaa sä oikein viiletät. Niin tarkoitan sitä, että en ole ottanut Petrasta ihan selkoa. Se on niin moniulotteinen. Monta päätä ja monta mieltä. Yksi pää, monta mieltä. Jos minä tykkään appelsiineista, niin Petrakin tykkää appelsiineista. Ja banaaneista, ja avokadoista, kaikista eksoottisista. Eiköhän tää riitä. Et kiitos vaan, Lauri. Kaunis puhe. Sopii juhlien teemaan. Joo, mutta mulla olisi kyllä ollut muutakin. Jos et sä oikeasti muista meidän suhteesta mitään muuta, niin anna olla. Eikös tässä siitä ole just kysymys? Niin, sehän se tässä on ollut Framilla koko ajan. Tarkoitat siis, että on sulle ylitse pääsemätön kysymys. Hei. Mitä? No siksihän me erottiin. Siksihän me erottiin, että sulla on tunteita muita ihmisiä kohtaan. Eikä erottu, vaan siksi, että sulla on. Et sulle ne tunteet oli ylitse pääsemätön Ei ongelma. pidä paikkaansa. Eipä. Sä et muusta edes osannut puhua. Olipa päätös erojuhlille. No mites semmoset bileet vois muuten loppu? Laurilla ja Petralla näyttää olevan vielä tunteita toisiaan kohtaan. Niin. Miksi huutaa toiselle, jos toinen on sama tekevä? Kyllä sinkkuudessa on puolensa. Moido. Moikka. Minna! Moi. Hyvää iltaa. Iltaa. Pääsitkö saatille? Hei, no et pääse. Edes pikkusen matkaa.
liikkuukohan tuossa sun pattipäässäsi yhtään? No voin vakuuttaa, että ei läheskään yhtä paljon kuin sun päässäsi, jossa liikkuu 2 verroin liikaa. Hei, suodata välillä jotain. Sä oot niin uskomaton jääräpää. Sä ajot meidän vieraatkin ulos. Sun vieraat, sun bileet, ei sun omaa vikas koko katastrofi. Ai nyt kaikki on mun syytä. Niin, hei jo, pitäisiköhän mun nyt vaan kerätä nämä kimpsut ja kaamsut ja lähteä täältä pois sun moniulotteisuutta häiritsemästä. Joo, no niin. Vai tuli sullakin mitta täyteen? Ei pysty kuuntelemaan muiden riitaa, kun omissa on ihan tarpeeksi. Lähtisikö käymään yhdellä? Kello on aika paljon. Itse asiassa noin bileet kyllä loppuu aika aikaisin. Sattuneesta syystä. Ehkä mun ei kannata lähteä. Säälin nyt vähän. Tää? No mulla on tehty 1 toharit tänään. Anna nyt vähän armoa. Hei. Hei. Voitko väistää? Mä olisi pitänyt arvata, että näin tää taas menee. Toi on mun. Ei muuten varmasti ole. No kai mä nyt pyyhkeeni tiedän. Vie vielä tuhkakki pesästä. Miksi et sä voi koskaan antaa periksi? Sen takia, kun sä oot noin ärsyttävä. Sinä olet noin ärsyttävä! Ei, sinä olet ärsyttävä.